lähdin etsimään toisenlaista Sotsia. Sellaista Sotsia ja Venäjää, jota emme juuri urheilulähetyksissä näe. Kuka sopisikaan muuten paremmin oppaaksi kuin näyttelijä Ville Haapasalo? Villen urahan ampaisi raketin lailla nousuun vuonna 1995, kuinka ollakaan juuri Sotsin elokuvajuhlilta. Villehän on Venäjällä ylivoimaisesti tunnetuin suomalainen. Hän on todellinen superjulkis. Entäs minä? Nimeni on Muksis. Tietenkin. Mukanani on myös Chiburashka, eli Muksis. Hän on muuten Venäjällä lähes yhtä tunnettu kuin Ville. Niin olenkin. Tervetuloa mukaan. Muksiksen, Villen ja Nikin löytöretkelle toisenlaiseen Sotsiin. Löysin tän mun oman olympialajini. Se on Mustanmeren uinti. Ihan totta. Kyllä. Tiedätkö muuten mitä? No. Me ollaan Sotsissa tällä hetkellä. Niin, mutta ollaan jo. Sen verran kerkisin tuossa kattoneen kylttejä, että... Mistä sä oot tullut? Turkista. Turkista tulin tänne. Näin olympialaisia. Joo, kyllä tää uinti on mun matka. Käsittääkseni tää on Mustanmeren Riviera, eli... Siis kaikki infra, kaikki mitä täällä tapahtuu, on vähän sama kuin olisit Ranskassa tai Italiassa Välimeren rannalla, mutta me ollaan Mustanmeren rannalla. Ja hyvänen aika. Siellä on loistoristeilijää, siellä menee joku... Merivesi on noin 20. Joo. Nyt lähdetään uimaan. Tykkääks Muksis uimaan? Korviin menee vettä. En tule. Ei, jää sä Muksis tähän, niin me käydään uimassa. Me tehdään näin. Oh, ranta ja meri. Ei siis mikään ihme, että Ville oli varsin helppo houkutella kyllä tälle reissulle mukaan. No Muksis, se nyt ei aaloista juuri kiinnostu ja pitäähän jonkun meidänkin perään katsella. Mäpäs olikin rantavahti. Onpas hyvän näköisiä puluja. Setä soittaa tunteella. Niki, nyt et kyllä itke. Вау. Здоровье. Спасибо. Olihan siinä jotain slaavilaista herkkyyttä. Musta aika hieno juttu. Kaverille muuten suikka pääsi, merimies suikka. Tämä oli jotain merimiesaiheista juttua, siis mitä lauloi. Tämähän on siis, Sotsi on ollut Venäjän niin kuin, laivueen, siis niin kuin sotilaslaivuoston pääpaikka. Joo. Aina. Ja tämä on ilmeisesti, hän on vanha merimies, ollut täällä koko ikänsä merillä. Ja hän lauloi merimieslauluja. Hän okay. Kertoi siitä, että kuinka se on haikeeta, se on hienoa olla merimies. Mikä pitää sinänsä paikkansa? No kai siinä on kauheasti jotain romantiikkaa. Romantiikka on tietyllä tavalla ei sinussa eikä tässä meidän yhteisessä hetkessä, mutta siinä, että me ollaan tällä hetkellä kesäkaupungissa, joka elää ainoastaan kesästä. Niin. Ja kyllähän tämä vieläkin aiheuttaa hämmennystä, että täällä edestään talviolympiakisa. No avistuksen ei toikaan merimies tiennyt aikoinaan, kun hän lähti kyntämään näitä meriä, että hän asuu talviolympialaiskaupungissa Sotsissa. Venäläiset tulee viettämään kesälomiaan tänne, mutta kuinka ollakaan, niin 8.5 viikoksi plus paralympiakisat, niin tämä muuttuu talviolympiakeskukseksi. On se tämä vähän eriskummallinen siinä tilanne. Siinä on omat hassut juttunsa. Aika harvassa talviolympiakisojen järjestävässä kaupungissa on ollut palmuja, ja ne palmut on ollut vielä näin vihreänä. Että on no, hei, se kertoo on. Aika paljon tästä Sotsin mentaliteetistä. Se on joo, se on sellaista. Onhan se silti vähän erikoinen yhtälö, täytyy sanoa. Talvikisat Sotsissa on vähän niin kuin venäläinen uunijäätelö. Koska järki sanoo, että ei sitä jäätelöä sinne uuniin pitäisi laittaa, mutta kyllä, se vain toimii ja maistuu hyvältä. Hei pojat, menkää taas uimaan. No niin, nyt lähti. Miki on ihan kuin delfiini.
Ja Ville on ahta. Mustan menen valtiasta.